No niin, huomenta kaikille. Eli jos täällä on, täällä ei paikan päällä ole ulkopuolisia, mutta jos tuolla yhteyden päässä on, niin mä oon tosiaan Merita Jokela erikoistutkijana THL:ssä ja tässä osallistavan sosiaaliturvan kokeilussa, niin työskentelen lähinnä tämän kokeilun tutkimuksen ja vaikuttavuuden tutkimuksen parissa. Ja mä ymmärsin tosiaan, että täällä kuitenkin, niin kuin, että loppujen lopuksi, niin kun paikalla olijat on lähinnä tästä kokeilusta, niin keskitytään tänään, niin ensin käydään läpi ihan yleisesti toi, että miten meillä on ehkä vähän laajentunut tässä kokeilussa, niin toi vaikuttavuuden tutkimus ja mitä uutta on tullut ja mitä seuraavaksi. Sitten sit käydään läpi näitä tämänhetkisiä avainmittarin tuloksia. No niin, mä en muista kuinka monta kysymystä meillä oli alussa, mutta tämmöinen on nyt tällä hetkellä osallistavan sosiaaliturvan kokeilun tutkimuspuoli. Me voitaisiin ajatella sillä tavalla, että meillä on ehkä vähän niin kuin ne, tai useammassa tasossa tai näitä kysymyksiä, eli me tutkitaan tässä kokeilun aikana sosiaaliturva tai tarkemmin toimeentulotukijärjestelmää ja siihen liittyen sitten sitä, että tai tämä niinku kytkeytyy siihen toimeentulotuen kelasiirtoon ja siihen liittyen sitten katsotaan sitä, että vähentääkö tämmöinen osallistava sosiaaliturva riippumatta toimeentulotuesta, ja siinä meillä on sitten aineistona Kelan toimeentulotukirekisteri. Sitten meillä on asiakastasolla on tämä avainmittariaineisto, missä tutkitaan sitä, että minkälaisia sosiaalityön menetelmiä käytetään ja minkälaisia tavoitteita sit asiakkaat on asettanut ja mitkä menetelmät toimii. Sitten meillä on tämmöinen, mistä oli varmasti viime seminaarissa puhetta, eli meillä ollaan nyt suunnittelemassa ja tämän kevään aikana toteuttamassa osallistava sosiaaliturvan kokeilussa olevien työntekijöiden kyselyä, ja Markku Maksimainen, harjoittelija tällä hetkellä THL:ssä Turun yliopistosta, niin hän on nyt sitten saanut jo aika hyvin kasaan sen kyselyn, ja nyt toteutetaan sitten pilottia ja toivon sitten suurta osallistujamäärää tähän kyselyyn, koska on tosi tärkeää tietää myös työntekijöiden näkökulma tähän kokeiluun. Mutta siitä tulee nyt sitten tässä loppukeväästä, niin tulee enemmän tietoa. Sitten meillä on nämä edelleen tuohon järjestelmään liittyvä tämmöinen tämä e-totu-ilmoituksiin liittyvä tutkimus, eli tutkitaan sitä, että miten noi Kelasta kuntiin lähetetyt ilmoitukset, niin millä tavalla se toimii, miten niitä käsitellään. Et meillä on nyt tässä uutena siis tämä, että me keskitytään myös siihen nimenomaan siihen sosiaalityön tarveilmoitus tyyppiin ja siihen, että millä tavalla niin kuin Kelassa, kuka tekee, minkälainen taho tekee niitä päätöksiä tai niin kuin, anteeksi, ilmoittaa kuntiin ja sitten millä tavalla niitä sosiaalityön tarve niin kuin eri tyyppejä sitten tunnistetaan tai yritetään tunnistaa, ja sitten toisaalta myös se, että millä tavalla niitä ilmoituksia käsitellään kunnissa. Ja tässä meillä on sitten aineistona sekä Kelan nämä rekisteritiedot että sitten THL:n toimeentulotukea koskeva tämmöinen tilastokysely, missä on sitten niin kuin kunnat saa sitten vastata siihen avavastauksilla. Eli hyvin monessa eri tasossa liikutaan, ja eli tästä niin kuin
tässä on ainekset ihan, että saadaan niin kuin hyvin semmoinen kattava kuva sit siitä, että miten niin kuin, millä eri tavalla niin sosiaalityö tota, voi tuoda vaikuttavuutta. Mitä sitten seuraavaksi, niin meillä on tota, tarkoitus yhdistää näihin toimeentulotukirekisteritietoihin myös tieto työttömyysturvasta ja sitten mahdollisesta osallistumisesta aktivointitoimenpiteisiin, missä me sitten niin kuin vähän laajennetaan sitä, että mitä eri, tota, miten mahdollisesti tämä tota, toimeentulotuen saajien tilanne on kokeiluaikana muuttunut kokeilukunnissa. Ja sitten tota, sit meillä olisi myös tarkoituksena yhdistää avainaineisto, niin kuin tästä on ollut jo puhettakin aikaisemmin, että avainaineisto yhdistettäisiin Kelan rekisteritietoihin. Ja tämä tapahtuisi nyt sitten syksyllä tai sitten niin siinä vaiheessa, kun kaikki nämä avaintiedot on kerätty. Eli tässä päästään sitten niin kuin oikeasti tutkimaan niitä kokeiluun osallistuneita asiakkaita. Eli rekisteritiedoilla me saadaan vaan semmoinen niin kuin yleinen kuva siitä, että miten, niin kuin, minkälaisia vähän niin kuin trendejä on tapahtunut, mutta sitten tuossa päästäisiin niin kuin oikeasti siihen sitten asiakastasolle. Ja sitten tuo Alin on vielä, niin kuin, no tuon mä mainitsinkin tosiaan, että siitä sosiaalityön tarpeesta niin meidän on sitten tarkoitus tehdä laajempaa selvitystä. Eli siihen tosiaan kanssa, että jos teillä on niin kuin kokemuksia tai kommentteja muuta, mitä haluatte tuoda esille, niin todella mielellään kuultaisiin. No sitten mennään avainmittarin tietoihin. Eli tässä on tämänhetkiset luvut, mitä mä oon saanut. Korjatkaa, jos näyttää tai jos ei näytä oikealta. Eli tähän mennessä avainmittarisuunnitelmia on tehty 289 ja arvioita 62. Ja nämä on tuossa maaliskuun puolivälissä kertyneet suunnilleen. Eli siellä on tota, kunnat eri tavalla alkanut nyt, no jokaisessa on kyllä on noita arvioita tehty, Kuopiossa vähän enemmän kuin muualla. Mutta suunnitelmia tietysti, mä en tiedä kuinka paljon te teette vielä tässä kevään aikana sitten, tai kevään aikana tietysti vielä, mutta et siitähän täytyy jo syksyllä tehdä ne arviot, että suunnitelmia varmaan niin kuin nyt, jos vaan niin kuin on keskeneräisiä tai muuten niin kuin suunnitelmissa, niin kannattaa sitten niin kuin ahkerasti täyttää. Joo, eli te nyt kaikki tiedätte paikalla olijat, tämä avainmittarin nämä osa-alueet, eli tässä on nämä 5 osa-aluetta, on tavoitteet, sitten on tilannetekijät, jotka tähän tota, asiakkaan tavoitteisiin voi vaikuttaa, ja sitten on ne rakenteita koskevat tilannetekijät, menetelmät ja toiminta, jota sosiaalityön tekijä ja sosiaaliohjaaja käyttävät, ja sitten tämä rakenteellinen sosiaalityö, vaikuttaminen ja kehittäminen. Mä en tästä nyt ottanut mitään uusimpia tilastoja, nämä on aika tavalla samanlaiset niin kuin aikaisemminkin, eli tota, nämä yleisimmät asiakkaiden asettamat tavoitteet liittyy arjen taitoihin, sosiaalisiin suhteisiin, varmaan eniten korostuu nämä talouteen ja työhön koulutukseen liittyvät tavoitteet. Myös sitten oma psyykkinen terveys ja sitten osalla alkoholin käyttöön tai muihin päihteisiin ja rahapelaamiseen liittyvät tavoitteet. No sitten siinä toisessa osiossa
se niin sanottu toinen avainlomake, niin siinä arvioidaan sitä tavoitteiden saavuttamista. Kuinka moni teistä paikalla oli, jos on tehnyt jo semmoisen arvion, eli sen toisen avainlomakkeen? Nostakaa vaan kädet ylös. Okei, joo, hyvä. Ja siinä niin, mä nyt katsoin semmoisen niin kuin karkean arvion, että mä jaoin sillä tavalla, että miten kun mä katsoin sitä, että miten ne tavoitteet on koettu saavutettu, että ne on saavutettu, niin siinähän on 0-100 on se arvio mittari, niin vähintään 50% oli niinku yleisesti niin koettiin, että oli niinku yli 50% tästä tavoitteesta saavutettu. Nyt mä kuulin, kun meillä oli tuossa yksi tapaaminen tai Skype tapaaminen Kangasalla ja Kemijärven kanssa, niin ilmeisesti on myös erilaisia ajatuksia siitä, että mitä tarkoittaa se, että tavoite on saavutettu tuolla mittarilla. Niin onko teillä herännyt kysymyksiä siitä, että mikä teidän mielestä on se, niin kun, että 100% on, että tavoite on saavutettu, mikä on 50%? Tässä ei ole siis oikeat vastausta. Mä ihan niin kuin aineiston analysoinnin takia kysyn. Mä toivoisin, että tässä näin, mä luulen, että siinä on niin kuin se, että Kemijärvellä on käytössä semmoinen se app tai sovellus, missä sit se niin kuin vähän niin kuin jää siihen puoleen väliin se, ja sitten onko se niin kuin sinisellä, kun menee sinne alaspäin ja punaisella. Jotenkin kun menee ylöspäin tai jotenkin, niin siinä niin kuin saattoi olla semmoisia tulkintoja, että se 50 on, niin kuin, että tilanne on pysynyt samana. Niin mä jotenkin ajattelin, että jos siinä käytettäisiin nyt sitä, että 0-100 on niin kuin se, että se tilanne pysyy samana ja siitä eteenpäin kaikki on plussaa. Niin silloin meillä on yhtenäinen mittari sille, että millä tavalla ne niin kuin tilanteet muuttuu. Onko tämä kaikille selvä, ainakin nyökytellään. Hyvä. Eli tälleen me yhtenäistetään nyt se, että tämä on nyt, kun tässä on analysoinut niitä tuloksia, niin nyt näkee sen niin kuin jotenkin selkeämmin kanssa, että millä tavalla Sen verran voisi tuohon kommentoida. Joo. Että ainakin jos asiakkaiden kanssa, tai mitä palautetta mä olen saanut työntekijöiltä, niin tämä on, että asiakkaat kokee, että juurikaan ei ole edennyt, että jos heidän kanssa yhdessään sitä tekee, täytyy vähän koutsata, että tässä nyt on se tilanne muuttunut todellakin. Niin joo, ja hyvin pienellä arviolla asiakkaat monen katsoo. Joo. Työntekijänä näkisi, että se olisikin isompi prosentuaalinen määrä. Niin, joo. Ja asiakkaalle se voi tietysti olla myös sille, että se on henkisesti niin kuin se, että on vaikka tilanne muuttunut niin kuin 40% tai jotain, niin kuin, anteeksi, kuulostaa paremmalta sit, niin kuin se, että se on niin kuin siinä vaiheessa niin pysynyt samana vaan. Että. Joo, mutta tosi siis silleen, että siellä oli kuitenkin niitä selkeästi, niin oli sen yli puolen välin niin suurin osa niistä arvioista. Sitten oli eniten, niin oli tosiaan jakautuneita nämä kokemukset osallisuudesta, toimeentuloa, mikä on sitten tietysti kans ymmärrettävää, että nämä on tämmöisiä niin kuin pidemmän aikavälin tavoitteita, mitkä ei sitten välttämättä ihan niin kuin yhden kokeilun aikana muutu kaikilla. No sitten tämä oli mielenkiintoinen, eli tavoitteisiin vaikuttavat tilannetekijät. Ja silloin kun katsoi niitä suunnitelmia, niin niissä asiakkaat on maininnut elämänhallintaan liittyvät seikat yli puolissa niistä tapauksista, ja yleensä ne on niin kuin ollut tukevina tekijöinä. Mutta sitten siinä on ollut selkeästi niin kuin jaksaminen ja vuorokausirytmi on esimerkiksi ollut sellaisia, että ne on niin kuin koettu sellaisina niin kuin suurina haasteina ja niin kuin todella merkittävästi.
Mutta sitten arvioissa, niin nimenomaan tuo jaksaminen, niin siitä on tullut semmoinen, että ainakin tähän mennessä, mitä mä oon katsonut, niin ne on ollut nimenomaan niitä positiivisia, että se on tukenutkin se yllättäen se oma jaksaminen siitä tavoitteiden saavuttamista. Ihmissuhteet on ollut niissä suunnitelmissa niin koettu yleisesti tukevina tekijöinä. Ja sitten tämä oli myös jännä, tämä taloudenhallinta ja taloustilanne, mitkä oli niinku todella silleen, että ajateltiin, että ne olisi niitä niinku tavoitteita niinku saavuttamista hankaloittavia tekijöitä, niin ne onkin ollut sitten, se taloudenhallinta olikin sitten koettu toisinpäin, kun niitä lukee niitä arvioita. Eli siellä sitten se onkin tukenut se oma taloudenhallinta, että onko siinä sit, pitää sitten katsoa, että onko siinä sitten tapahtunut jotain sellaista, että on tosiaan sitten omassa taloudenhallinnassa tapahtunut muutoksia, mikä sitten kääntyykin sitten toisinpäin. Ja sitten tuo psyykkisen ja fyysisen terveyden nuo erot, niin ei ole sitten niin selviä, että se psyykkinen terveys onkin sitten koettu jotenkin positiivisemmin niissä arvioissa kuin mitä niissä suunnitelmissa näkyy. Ja siitä elinympäristössä, niin siinä ei oikeastaan korostunut mitään sellaisia, mitkä hankaloittaisivat päinvastoin, että koettiin niin kuin tukevina tekijöinä tuossa tavoitteiden saavuttamisessa. Mutta nämä tosiaan siis nyt on tämänhetkiset, niin kuin on vertailu niitä tämänhetkisiä suunnitelmia ja sitten niitä arvioita, mitä on tehty. Sitten on avainmittarissahan on eroteltu ne kaikki palvelut, mihin asiakkaita ohjataan. Ja tuossa on nyt niin kuin yleisimmistä vähiten yleiseen. Ja siellä korostuu nyt sitten on sosiaalihuollon palveluissa taloudellisen tuen palvelut, sosiaalinen kuntoutus, kuntouttava työtoiminta. Ja sitten näissä yleisesti palveluissa niin Kelan palvelut, sosiaalipalvelut yleensä, perusterveydenhuollon palvelut, mielenterveyspalvelut ja yli kolmasosa tapauksista. Eli nämä on niin kuin teille toki, jotka tekee tätä, niin teillä on ihan itsestään selvää, että, no, että näinhän tämä menee. Mutta tämä on tosiaan siis hyvä, hyvä tapa saada myös tehtyä näkyväksi sitä sitten avainmittarin kautta myös sitten niin kuin muille, jotka ei sosiaalityötä niin tunne, että mitä siellä tehdään, mihin ohjataan ja niin edelleen. No sitten on nämä menetelmät, joita on kirjattu avainmittarissa, mitä sosiaalityöntekijät, sosiaaliohjaajat ja muut avainmittaria täyttäneet on käyttänyt. Ja tässähän niin kuin korostuu edelleen se, että nämä tämmöisen niin kuin asiakastukeva keskustelu, osallisuuden tukeminen ja tämmöinen, niin ne on ollut semmoisia ongelmanratkaisut ja näin, niin on yleisimpiä suunnitelmissa kirjattuja menetelmiä. Mutta sitten nyt, mikä mulla oli nyt kysymysmerkkinä vähän, kun mä katsoin niitä arvioita, niin siellä ei oikeasti niitä menetelmiä enää ole kauheasti kirjattu. Eli siellä oli oikeasti niitä, mulla siis tuli vaan, mutta nyt mä puhun siis niistä 56, koska mulla ei valitettavasti ole Kemijärvenkään, niin ei ole mukana tässä. Että siellä ei ole täytetty vasta kuin 56 arviota, mutta mulla ei ole siis, siellä ne ei ole kirjattu niitä menetelmiä, että et niitä olisi käytetty. Eli sen mä pyydän, että kiinnittäkää huomiota siihen, että oikeasti aina
kirjaatte niihin kohtiin, mitkä on siellä suunnitelmissakin, olette suunnitelleet, että niin kuin aiotte käyttää, niin onko niitä käytetty. Niin me saadaan se lopullinenkin tieto sitten. Onko tässä jotain, näkyy ihmettelyä. Ja tässähän sitten myös näkee selvästi sen, että hyvin vähän sitten taas niinku käytetään tämmöisiä niinku ehtojen asettamista tai kriittistä palautetta. Että ne on vähemmän käytettyjä menetelmiä sitten, että enemmän on ollut näitä kannustavia menetelmiä. Ja sitten tiettynä taloudelliseen niin kuin toimeentulotukeen niin edelleen liittyvät, niin talousasioiden hoitaminen, vastuuttaminen näkyy myös. Tuleeko teillä tästä mieleen jotain? Haluatko sä tämän uudestaan? Tosiaan siis ihan niin kuin mielenkiintoisia on ollut nyt nämä, kun aiemmin mä oon katsonut ainoastaan niitä suunnitelmia, niin nyt pääs vähän tutkimaan jo sitä, että mitä tietoa nämä arviot tuottaa. Ja toivon, että tässä vaiheessa, koska niitä arviointeja ei hirveästi tehty, niin otatte yhteyttä siis todella matalalla kynnyksellä, että jos on mitään niin kuin kysyttävää, että miten tämä niin kuin toimii tai mitä tähän niin kuin pitäisi vastata, koska tässä vaiheessa pystyy sit vielä niin kuin vaikuttamaan siihenkin. Kiitos. Joo, sano vaan. Nyt tuli juuri ohjetta, että jos tulee keskustelua, niin pitää olla mikki, koska se tuonne toiseen päähän ei sitten kuulu välttämättä. Joo, ei. Mä vaan jotenkin rupesin katsoa noita tai sen tyyppinen niin kuin kannustaminen johonkin sosiaaliseen juttuun, niin onko se tässä sitten toi asiakkaan osallisuuden tukeminen? Vai onko tässä jo erikseen sellaista? Koska se on kuitenkin varmaan vähän hankala, jos mäkin tätä täyttäisin, niin mihin mä sen sitten laittaisin. Nämä on vähän moniselitteisiä, niin kuin tietysti ymmärrettävää onkin. Joo, tässä itse asiassa on ne kaikki ne toiminnot. Että se on erikseen sitten. Jos... Eli se on vielä erikseen. Aha. Eli tässä nyt niin kuin, mä yritin poimia täältä nyt niin kuin... Yleisimmät. Niin. Mutta sittenhän se on outo, jos se ei ole tässä, koska eikö se ole kuitenkin ollut aika tärkeä teillä yksi menetelmä, että yrittää järjestää enemmän tämmöistä ryhmää erilaista? Ne on toki siis, että nämä oli nämä, mitkä on niin kuin asiakkaan kanssa niin kuin käytettyjä suoraan menetelmiä. Okay. Eli mulla ei nyt ole tässä sitä tilastoa, että mitkä on sitten ne muut menetelmät, mitä on käytetty. Eli tässä oli vaan nämä, niin kuin, niitä on varmaan, mitäs mä nyt sanoisin, 50 varmaan näitä. Okei, kohtia, sekin on sitten ongelma, että niitä on liikaa. No ei se silleen ei ole. Se on hyvä, että se on tarkka, koska sieltä pystyy poimimaan, mutta se, että sitten sit ne pitää vaan tiivistää yhteen sitten, toki sitten, kun niitä tuloksia tehdään. Mutta arvioinneissahan niin siellä ei hirveästi, kun niitä on niin vähän, niin niitä ei ole vielä niitä tehtyjä. Joo. Siis silleen, että siellä ei ole esimerkiksi se ryhmätoiminto, niin eihän se ole hirveän moni, ei ole, jos siellä on 56 arvioon, niin siellä ei nyt ole niin montaa välttämättä niitä. Että se ei niin kuin kerro oikeasti mitään, että joku, että 5 ihmistä on osallistunut 56 niin. ryhmätoimintoon, niin sen takia mä en nyt niitä näyttänyt. Että näytin sitten enemmän tähän suunnitelmapainotteisesti, koska niistä pystyy jo lähemmäs 300 niin sanoa jotain. Okei, sitten mä, kun on tämä mikki mulla, niin joo. Äsken jo mietin, kun tuossa on toi Kelan palvelut, niin sisältääkö se sitten kaikki Kelan palvelut, kun se on vähän sääli, jos siellä ei tule esimerkiksi sitten toimeentulotuki ja kuntoutus ollenkaan erikseen, vai onko ne jotenkin erikseen? Koska Kelassa on niin valtava määrä eläkkeistä, ja sitten toi käytännössä ehkä näillä asiakkailla hirveän usein se toimeentulotuki, vai
Että sitten olisi kiva, jos ne näkyisi ne muutkin, koska ne on kuitenkin hirveän tärkeitä sosiaalityön välineitä kuin ammatillinen kuntoutus. Tai... Mm. Siellähän on sitten erikseen, niin kun, että meillä on noi sosiaalihuollon palvelut erikseen, missä näkyy sitten sosiaalinen kuntoutus ja tota, muut palvelut. Mutta tota, Kelan palveluista niin meillä ei, tässä on tosiaan 23 palvelua. Tuossa pelkästään. Että sittenhän siellä on se avovastausmahdollisuus, missä sitten niin kun mä luin nyt niitä avovastauksia, niin siellä sitten niin kun on eritelty erikseen sitten, että minkälaisia palveluita joissain kohdissa, että minkälaisia palveluita tota, on käytetty. Mutta Kelan palvelut, niin korjahtikaa, jos on väärässä, niin se on tosiaan varmaan niin kun painottuu tuohon toimeentulotukiselvityksiin aika pitkälti, vai... Ja nyt sitten itse asiassa, tuossa oli ne, niistä avovastauksista, kun oli puhetta, niin se täytyy vielä tota, korjata. Mulla ei valitettavasti nyt ole vielä, kun Kuopio oli ainut, jossa mulla oli ne avovastaukset näkyvissä. Palaamme tähän. Hyvä Kuopio. Joo, mutta oliko tästä vielä... Mä vähän luntaan tuota aikataulua. Muuta kysyttävää. Tässä on mulla nyt Elinan paperi, mutta... Tai kommentoitavaa. Selvä. Hyvä, kiitos. Kiitos Merita ja...